Tiesittekö te, että on tullut ihan uusi virtuaalivaruutta? Vodka Moonshot on semmoinen pikkuinen virtuaalivaruutta. Se on kuukauden vanha. Mutta vielä ehtii hyvin mukaan, kun market cap on pieni. Mutta siitä se kasvaa. Kannattaa tutustua. Suomalaisia sijoittajia on jo muuten aika paljon mukana. Sitten aikanaan sillä kolikolla on tarkoitus pitää jättiläismäiset bileet. Kaikki, ketkä haluaa lähteä siihen hommaan mukaan. Terve. Terve, sellainen. Ja tämän pullon sponsoroi Vodka Moonshot. Tarkemmat tiedot ostamisesta löytyy tuosta videon alta löytyvästä linkistä. Kippis.